Tervehdys vaan. Volkswagen piina sen kun vaan jatkuu. Nyt täytyisi ruveta laittelemaan tästä transporterista nuo ruostekohat seuraavaksi. Tässä on ympäriinsä ovien kulmissa ja tuolla helmassa tuommoisia pintaruoste läiskiä tullut jo, niin täytyy ne ruveta nyt laittamaan tästä. Ja niin kuin esimerkiksi tuossa se on tuolla aika perinteisiä paikkoja näissä transporterissa. Monessa transporterissa on nähnyt samalla, että se lähtee noista kulmista. Niin täytyy ruveta nyt ne korjaamaan. Tuossa sain Tourenin katsastettua, niin tälle kyllä nyt on aikaa laitella tätä nyt, että pääsee sillä toisella autolla kulkemaan. Joko se lähtee irti? Lähtehän se. Joko lähtee? Ei lähde vielä yksi. Siitä on purettu kaikki puskurit ja nuo sisäänlokaisuojat ja pellin palaset. Takaluukusta rekisterikilpi ja rekisterikilpin valoteline ja kahva. Luukun kahva. Saapi nuo kaikki ympärykset hiotua ja maalattua. Täytyy seuraavaksi ruveta rälläkällä putsaamaan nuo ruosteet. Ja se rälläkässä käytän tuota lamellilaikkaa ja sitten tätä teräsharjaa nuilla putsaassa. Ja sitten jos siellä on semmosia kohtia, mihin nuilla ei pääse, niin kokeilen tätä hiekkapuhalluspistoolia. Sillä että saa kaiken ruosteen pois sieltä, niin se ei lähde leviämään.
Näissä oli aika paksu kerros ruostetta, mutta siinä, vaikka tuota lamellilla on hinkottanut jo aika paljon, niin siinä silti näkyy vähän tämmöisiä ruostepisteitä. Niin kokeillaanpa miten lähtee tulla fosforihapolla. Tää vaan sivellään tähän ruostekohtaan. Sitten vaan annetaan hetken aikaa vaikuttaa siihen. Ei tuosta aineesta kyllä minusta ollut juuri mitään hyötyä. Tuntuu, että siihen jäi vaan semmonen kalvo tuohon päälle. Minkä sitten kun hinkkasi tuolla teräsharjakoneella pois, niin se sama, nuo pienet, ihan tommoset mikroskooppisen kokoisia ruostetäpliä tuolla huokosissa on ihan samalla lailla edellä.